Witcher läpi peluu osa 18. Ja tonnehan meidän pitäisi lähteä. Rohkaisuryyppy tosta ja ei muuta kuin mänöksi. Tästähän me ei sinne todennäköisesti mennäkään. En muista taaskaan mitään tästä tehtävästä. Get to the top of the tower and rescue the Baron. Tää näyttää siltä, että tästä passaa lähteä kiipeille. Oho! Eipä ole baronia nähty vielä tuossa mielentilassa tähän mennessä. Come on, Siri. On se kova. No, sehän innostui latailemaan jotain. No mitäs tässä? Fiilistellään. Witcheri ei tykkää, kun pelaa jotain muuta peliä aina välissä. Pitäisi pelata pelkkää Witcheria. Ei se kyllä väärin ole, että se näin odottaa meiltä ja olettaa. Ja kyllä Project Zomboidikin vaan on, ai vitsi. Siinä on kyllä kans aika hyvä peli. Aika eri spektrumista kuin tämä, mutta sehän tässä pelihommassa onkin hienoa, kun hyviä pelejä on niin monenlaisia. Jäi. Kato, meinattiin päästä jo pelaamaan. Ei päästy vielä. Pelkäsin jo, että pitää vitsi kertoa. You have everything? Yes, thank you. What you did for me, I shall never forget it. You helped me as well. When your man brought me here, you fed me, cared for me, had my wounds looked after. We're even now. You needn't leave. You're in good company here. We'll always have a warm corner for you. I must leave. Wraiths pursue me. The Wild Hunt. I was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent. The Wild Hunt? Pursuing you. I'll endanger all of you by remaining here. You must tell the people to bar their doors and windows, and no one is to wander the night. And you? Where do you think you're going? Now, I ride for Novigrad, and then who knows where. Olisiko nyt sopiva hetki lähteä Novigradiin? She mounted and rode off. It grew awfully empty without her. Redanian armies blocked the Pontar crossing, yet you sent Ciri to Novigrad. She was looking for a sorceress, and all of them are in Novigrad. Besides, I didn't leave her at the Redanians' mercy. I gave her a letter of safe conduct. Where'd you get these letters? I haven't always led this pack of jesters. Served in the Temerian army once. Redanians guard the crossing. True.
But with a bit of fame and a friend here and there, well, banners and heraldry don't mean so much. Kätevä. So there's a chance Ciri's still in Novigrad. Thanks for helping her. It's nothing. Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry. But if you could... Spit it out. I want to go get Anna. Free her, bring her back. I don't believe she's there willingly. Must have not heard me. Any journey into the swamp is suicide. I heard you. Which is why I could use your aid. No niinpä niin. I have no tales of Ciri to offer you. But go with me and I'll be generous with what I do have. Very generous. Nytpä onkin semmonen juttu, että en taaskaan muista, mitä olen ensimmäisellä läpipelukerralla tehnyt. Mä muistan painineeni niiden noitien kanssa. Oliko se tämä tehtävä vai mentiinkö sinne myöhemmin? Kenties jopa Cirin kanssa tai jostain muusta syystä. Hitsi. Nyt on paha. Nyt meni jo ihan silleen, menee jo melkein lukkoon tässä, kun ei oikein tiedä, mitä tässä tekisi. Toisaalta jos sanotaan yes, niin meille jää se vaihtoehto vielä. Joskaan sitä todennäköisesti ei ole pakko tehdä. Sanotaan siis yes. Extra coin never hurt. Ha! True indeed. I'll round up my men and ride to Downwarren. You can join us there. Fine. Sounds good. Dare you! Stand there! I'm sorry, I knew this never. What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a beast. But he seems a man to me. Just hideous as Ardle's shit. Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling. Strange. Where'd you find him? Funny story, actually. I won him in a game of cards. Must have been pretty desperate to play for that. Ah, quit your carping, smart ass. Someone wagered him, and we played. If anyone was desperate, it was the booker's former master. Funny story. How so? Went to Novigrad once, to rest, indulge in the city's pleasures. Stayed at a tavern, and some folk there were playing, so I joined in. Cards were kind that day. Had one devilish hand after another. Robbed the horsons blind. One fellow, a merchant, took it especially hard. He'd gambled away everything he'd brought from Skellige. Wanted terribly to play another hand, so I agreed. Asked him what he had to wager, and he showed me that sideshow. Not much in it for me, but fuck it, I thought. I'll give the man a chance to win something back. Luck was not with him. And Uma wound up here at Crow's Perch. End of story. Proper baron now. Even got a jester. Aye. Though I feel something's not right with him. How so? Well, he seems more beast than man. But there's wisdom, cunning in the bastard's eyes. Or maybe I'm imagining it. Ever run into anything like him? No. But he doesn't look dangerous. I guess that's that. Doesn't eat much, so as long as he's no trouble, the boys might as well have some diversion. Time I was on my way. So long. Farewell. I hope you find your daughter. And prove a good father to her. Siinä lauseessa oli vähän jotain lisää painoa mukaan ymmärrettävistäkin syistä.
Okay. Yeah. Mikäs Skellige se mulle oikein heitti tuohon? Destination Skellige. No en aivan varmasti aio mennä kyllä Skelligeen vielä. Huhhuh. Search for Siri had taken Jennifer to the windswept Skellige Isles. That is to say, less your mind fill with visions of an elegant sorceress shivering on some barren rock. It had taken her to a suite of comfortable rooms near Caer-Trolled Castle on the Isle of Ard Skellig. Geralt was to join her there and thus set off to the port in Novigrad, where he hoped to find a captain bold enough to brave the pirate-infested waters en route. 51 leveli. Come on. Ja seuraavakin main questi 45. Se on muuten nyt sellainen juttu, että se on secondary questi ja Witcher contracti ja treasure huntti ja täällä on tämmönenkin. Just sopivasti 41. Pitäisikö vetääkin kuule aivan aivan niinku kuule täyskäännös tässä hommassa. Keiran mets. Vastahan me jotain duunattiin sen kanssa. Nytpäs lähdetäänkin kuule. Nyt vetäänkin ton. Find Gullgrim's remains. While traveling to the downtrodden lands of Velen and the former Temerian border regions, Geralt found clues about the location of a set of diagrams for crafting the legendary equipment once worn by the Viper School of Witchers. Motivated by curiosity and the prospect of acquiring these priceless objects, he decided to pursue this lead. Mehän tosiaan vetään nykeen plussaa tässä, niin meillähän tota kyseistä kamista jo löytyy varmaan inventori jostakin tällä hetkellä. Ota kuinkin jotain tuommoista, en ole ihan varma, mutta anyway. Let's do this shit. Joo, se heittikin sen verran korkeamman levelin seuraavaan. Lähimpään main questin 4 leveliä erotus. Tässäpä ei ihan juostakaan tätä hommaa läpi. Ei tänne ole kyllä juoksemaan tultukaan. Joskin juuri tällä hetkellä semmoista harrasta, mutta noin niin kuin läpipeluun kannalta, niin saas nähdä. Voi olla, että tulee joku muu peli pelattua läpi tässä ohessa ennen kuin tämä kyseinen on Raatokaisen soittolistassa läpi. Tää onkin tämmönen klassikkojen klassikko, niin tähän on aina mukava palata. On se tauko välissä sitten, kuinka iso vaan. Mihinkä mun pitää mennä? Näyttäisin tuon. Ai niin, mun pitää vaihtaa ihan just tän. Aivan, White Orchard. Nyt on kyllä niinku mikäs mesta tää nyt oikein? Tää on siis niitä ihan alkumesta. Interest. Roachi vaan kulkee mukaan. Run, Roach. Fucking mehiläisiä, kärpäsiä, mitä sinä oli? Pikku patoutumaatti pelotun meikillä takaraivossa noista, varsinkin mehiläisistä. Oho, ai niin! Täällä muuten käytiin jossain, oliko nyt tämä läpipelu? Tulin tänne jossain silloin ekoissa jaksoissa ja joku vreitti täällä hengaili. Lähin aika helvetin kyytiä pois. Ei mikään ihme, jos tarvittava leveli oli 41.
silloin. Tätä olisi varmaan jo tuo magic trappi tuohon valmiiksi. Just näin. Hello! Oho, just. En edes taas. Muistakaahan tyypit, se on päivän ensimmäinen tappelu taas. No. Ei paha, kun saatiin kone käynyt. Find Colgrim's remains. No nyt. Hello. Ei, tää oli se sama tyyppi. Oho. Tuli siihen trappiin niin. Katohan mäkin pärstää on taas teillä aivan. Noin. Gildorf sword. Check. Let there be light. And puffballs. And cortinarius or something. Myytävää kamista. Watch. No niin, missä sun remainsit sitten on? Who's this? Lovely fellow. Legendary Viper Silver Sword. Yes. Letter from Witcher Colgrim of the Viper School. Runoaika. Kostutetaan systeemit ensin. To Ivar Evil Eye, Master Witcher of the Viper School, I have now found all the legendary diagrams once belonging to our order. Certain complications have arisen, however. On the way back to our keep, I stopped to rest the night in a village in the Temerian borderlands. The blasted peasants decided to make me into their scapegoat and accused me of kidnapping some beekeeper's brats. They took me in to the local Lordling's castle for interrogation, during which they found and confiscated one of the diagrams. But do not fear, I will get it back. They did not find the others. I have invoked Temerian common law and demanded a trial by ordeal instead of submitting to the whims of this baronet. My request was granted, and tomorrow I am to cleanse the baronet's family crypt of wraiths. I accept this will prove little trouble. Perhaps I will already have returned to our keep by the time you receive this letter. Light the furnaces, we'll have some forging to do. Colgrim. No, Colgrimille kävi nyt sitten vähän toisin, mutta onneksi me ollaan täällä. Me tultiin tänne kuitenkin. Voittaa homma loppuu. Ja näin ollen saatiin se treasure huntti Donetskiin ja meillähän tuli siitä sitten. Viper stuff. Legendary Viper Silver Sword. Mitä se tarkoittaa, jos sen tekisi niinku nyt? 4-2. Art sign intensity, sounds good. Kaksi runea paikkaa. Bonus experience for monsters. Ja Viper Steel Sword olisi myös chance to poison.
Tämä se ei näytä eeppiselle. Legendary Ursin Steel Sword. Wow. Kolme kuus. Ja ihan hirveästi tuota crossbowta tarvinnut käyttää. Tää helvittiä tommosella teki. Mitäs mä nyt oikein sitten tehtäis tässä seuraavaksi? No, asia kerrallaan. Lähdetään ainakin kedauttiin tästä tyrmästä. Place of power. Should draw from it. Eikös täällä tämän paikallista blacksmithia kerran täällä nyt ollaan? Grindstone on tuolla, tuolla on kans. Kyllähän mä en lähtee takaisin vaan tonne. Run, Roach. Isommille kylille. Voisi sanoa, että yllätti nyt tuo level cap tuohon seuraavaan juttuun, mutta se tuli kuitenkin hieman kuitenkin puskista. No niin, vedäpäs keräytti nyt tästä sitten. World map tosta. Ei me nyt oikein voi tuonne vielä lähteä. Mennäänpäs nyt vaikka Veleeniin ja otetaan... Aiko meidän Grousebird Simmen? Olisiko täällä ketään muuta blacksmithia missä? Ihan huvikseen tehdä tommosen miekko. Ei ole hetkeä mitään tommosia vehkeitä tehty. Ja vähän siellä. Samalla voisi katsoa kyllä, että mikä on level-vaatimus sille Baronin auttamiselle. Took the young woman in, had her nurse back to health, then sent her on her way to Novigrad. Eka taas vielä se. Täällä olisi jotain kisojakin, mitä voisi tehdä. Olisi 4-2. Niin huvittaisi tuon kerran metsin luokse nyt lähtee yhtä. Tuo on 4-4. Varmaan joku tommonen voisi olla seuraava. Ehkä tuo. Pakin kerran metsä. En jotenkin jaksas nyt yhtä. Käy vähän hölökkäämässä Grousebirdsille vaihteeksi tuossa, kun ei ole vielä hölökätty hetki. Se on nyt vähän... Pieniä hanttihommia duunattavaa tässä jonkun osan verran varmaan, että päästään taas main questeihin kiinni. Kevyet 3-4 leveliä. Mikä se on ihan hyvä, tulee pahan tehtyä näitä ei-pakollisia juttuja myös. Tai onhan ne nyt pakollisia, kun ei päästä muuten eteenpäin. Niin, ja sinä et nyt siis tosiaan tee kuin armoreita, niin. Minkäslainen kuva se piti olla nyt sille miekkatyypille sitten? Niin, olisi vähän paremmat.
Pääs sen miekan nyt mulle tekee. Sori kun mä taas vähän sekoilee täällä. Armor stable. Armorer. Meillä ei semmoista miekan tekijää muuta kuin jossain tuolla fucking Novigradissa. Tuolta semmonen löytyy. Siinäkin oli jotain tehtäviä, että se löytyy. Muistaakseni. Sanon mä. Onneksi tämä on video, eikä stream. Kumpa pystyis itekin kelaamaan tämän kohan tästä siihen asti, että päästään taas seuraavaan mestaan. No, mennään tässä osassa vielä aloittamaan tää keidanmetsin juttuja. Jatketaan siitä sitten eteenpäin osassa 19. Midcops. Ja nyrkit pystyssä taas tultiin sieltä. Tää Geralt nyt ihan iisisti, ei haluta aiheuttaa hämmennystä ennen kuin on ihan pakko. Rootsi taitaa olla vähän hämmentynyt myös itse. Come on. Ei nyt, ei pysty kyllä kahtomaan tuommoista. Kylläpäs tämä nyt menee oikein ekstra sekoiluksi, jopa meikän standardeilla. Eikö nyt Rootsi onnistus? Jes, näyttää ainakin ikonista päätellen ihan lupaava. Amo. Tossakin tehtiin joku tehtävä, muista. Niin ne on totta kai tehtiin, koska hän asuu tässä. Otapas kerran, niin mä kerään sulta. Sulla on vissiin jotain vähän erikoisimpia vihanneksia täällä kasvamassa. Kaikki vaan. Tuhkat kippasivat sitä tosta. Vielä otetaan tosta. Noin. Pitäis katsoa, meidän piti mennä sinne. The rats, why did he need them? Bloody rodents. Aha, mikä juttu. Kira, what are you doing? Geralt. You gave me quite a start. But nay, the mage, he says, bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now, tell me, to what do I owe the pleasure? Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer, you've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serard, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. So the peasants who went to the island for food, this lord had them murdered? The villagers say he had them poisoned. A real gentleman. Well, I never met him. But he certainly didn't seem such a cruel man, judging by what a mage from the isle told me. A mage lived on the island? Did you know him? Where is he now? We were friends. Sadly, he died that day as well. Very few survived. Yet even those who escaped the isle soon suffered agonizing deaths. Strangely, they did not seem to have been poisoned. Why are you so intent on this?
I'm not. The local peasantry is. The Isle, miss. You've got to lift the charm. You're a good witch, a great witch. There's no end to it. Uh-huh. See, I thought you didn't care for the locals. The great witch you are. I failed to lift the curse, and they could conclude I'm not so great. Not enough to conceal me from the witch hunters and risk getting sent to the gallows themselves. What others think, your image, that's all you care about. The point is, listen, I didn't flee to these wilds just to stupidly get caught because some boar with grit under his fingernails grows annoyed with me. All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fy Kyle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the Isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards. Aivan tästä saatiin tää lamp. You'll find it quite useful, I'm sure. En minä halua sitä mukaan. I mean, do I just rub it or do I have to do something magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Ylläri. I figured as much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Xenovox. Onko Huawei vai Samsungi? Ei ku Xenovox. Never heard of a Xenovox. It works just like a megascope, but is far more portable. Think of it as a magic box that talks. They hard to build? Extremely. That's why they're so rare. I certainly couldn't build anything like it. So no chance these Xenovoxes will catch on with every mage using one? Not the slightest. I need to know anything else before I go? No, that is all. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Fy Kyle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Hmm. Thank you. Joo, joo. Sä heitit mulle koko ajan ton main questi. Älä kiusottele mua sille, en mä pysty tekemään sitä vielä. No niin. Tower full of mice. Yes. Pistetään tosta vielä hetkeksi tuo pois, jos haluatte vielä lukaista sen itse. Tossahan me just käytiin nämä samat asiat dialogin muodossa. Nopeasti vielä tsiigaan, että tuolla. Se näyttää just siltä, että me tuo ainakin pistetään aluilleen seuraavassa osassa. Tämä osa oli pitkästä aikaa nyt tämmönen. Miten se nyt sanoisi? Tämmöstä on Witcherin pelaaminen välillä. Varsinkin kun minä sitä pelaan. Sekoilua ja vähän semmoista haahuilua, että mitäs sitten? Tuossa oli aika monta osaa nyt, aika intensiivistä tykitystä. Itse asiassa ihan mukavaa, että vähän pääsee nyt tälleen taas irrottelemaan ja tekemään ei niin raiteilla asioita. Joskaan Witcher 3 nyt ei niin, ei voi puhua, että tätä raiteilla mennään. Niin kuin niin montaa muuta yksin peliä nykyaikana. Paljon kiitoksia, jos olet jaksanut seurata mukana, ja toivon mukaan nähdään seuraavassa osassa. Tulee linjoille, ja ehkä taas hyvä hetki tämän pelaamiselle löytyy. Kiitos, palataan asiaan siellä sitten. Moi! Raat.